Konstantinos Katsioudis, ainut yli 90 metrin heitto käsittääkseni häneltä, ennätyshenkilökohtainen. Ja auringon taustalta löytyy siis Venus ja Mars, jolloin auringosta tuleva energia niitä kohti pystyy aktivoimaan sitä pimeää energiaa, joka oli tulossa kohti maapalloa. Jossakin määrin tuossa Merkuriuskin tuossa on, mutta ei varmaan isossa roolissa sikäli kyllä. Näitä on mielenkiintoista myös katsoa tällä realistisemmalla vaihtoehdolla. Pystyy vähän niitä korkeuksia kahtomaan. Sitä tarvii katsoa pelkästään ikään kuin kaksiulotteisesti, vaan pystyy myös katsomaan, onko oikeasti sitten miten läheltä aurinkoa on mennyt sitä energiaa. Mutta kyllä tuossa ihan selkeät linjautumat on myös ollut hänelle, Konstantinokselle. Kenties apuja tältä pimeältä energialta, jota minun mielestä atomittiytymät keskenään kierrättää, ja jossa siis syntyy rekisteröitävissä olevia hiukkasia, kuten elektroneja ja fotoneita, yksinkertaisella periaatteella. Ja Einstein was wrong with curving space, you know.